Varmaan Ferkun kokoamisnäytöstä. Ja tämähän on sellainen huikea näytös, jossa perinteet lähtevät sieltä Irlannista. Siellähän miesporukat ja jopa naisporukat sitten kisailee tässä. Ja siinä on aina neljä kokoajaa. Ja siellä Irlannissa tiettävästi tämmöinen Ferguson on koottu. Arvelkaapa, kuinka kauan on mennyt. No ihan oikea arvaus sieltä kuului, noin 7 minuuttiin. Ja tämän näytöksen ajanottajana on Lauri Late Kumpulainen. Tervetuloa, Lauri! Ja sitten, hyvä yleisö, kutsun tänne kiristettyjen köysien neljään Arto Haapakorpi, ylihuru herra itse. Ja seuraavana sitten Jukka Mattila. Pojat ovat ravistelleet kätensä kuntoon. Ja sitten tulee Juho Haapakorpi. Vähän nuorempaa aineesta ja viimeisenä vaan ei vähäisimpänä Lauri Hietanen. Ja pojat ottavat oman paikkansa. Hyvä, kaikki valmista, arvoisa yleisö. Rauta ja Petrolin 2017 harmaa verkun kokoamisnäytös. Valmis paikoillenne. Valmiit. Aloita! Siellä pistetään runkoa paikalleen. Täällä on renkaat on ja on siellä akselistoa ja
ja pinta-aineistoa vielä laittamatta, mutta hyvässä tahdissa edetään. Seuraatte täällä Rauta ja Petrolissa Harmaan verkun, joka on vuosimallia 52 kokoamisnäytöstä. Viime vuonna päästiin jo täällä Riihimäelläkin alle 10 minuutin. Ja nyt jännitän, että syntyy jo uusi ennätys. Siitä lähtee muuten polttoainetankki, joka nosti sen rivakasvin tuohon ja asennukset valmiiksi. Ja siinä pistetään jo perää akselistoa, taka-akselistoa paikalle. Siellä Lauri Hietanen sovittelee sitä ja tuottaa oman puolensa noin riskimies. Käynyt punttisarita, penkiltä nousee 40 kiloa ja vähän enemmänkin. Nyt löytyy vaan oikein. No nyt löytyy hienosti. Hienosti etenee, onko lähtee nyt tuota... 4,5 minuuttia. 4,5 minuuttia vasta mennyt. Aika, ja nyt alkaa, joko yleisö muistuttaa traktoria. Kyllä, kuka tunnistaa, että harmaa verkko? Sulla on puolen tuuman ylös. Joo, siellä tunnistetaan, kyllä siitä harmaa verkko tulee. Tuossa se kone, mä katselin, että missä se on. Tämä on tuota niin koneviestin tarjoama näytös, ja kyllä yleensä koneviestin laulu on tässä vieressä, ja siinä on myöskin MTK-osasto tuossa, ja Markus Eerolakin seuraa. Harmaa verkun istuu ja pultit menevät näppärästi. Kyllä nämä on näppäräkätisiä nämä konemiehet, ihmemiehiä suoraan Suomessa. Ja totta kai se huomaa, että se todella pitää saada käyntiin myöskin tuo peli. Ja se oli hajotettuna aika pieni osi. Nyt täällä ei enää kovin paljon osia ole. Täällä on kiristettyjen köysi. Nyt menee muuten akku paikalle sen Jukka Antti Mattila, joka tuossa rivakasti. Siellä pannaan tuota paikalleen lokasuoja, takasuoja menee siitä Juho Haapakorven laittamana noin mukavasti. Ja pultit löytyy ja ei siinä paljon tupeksita. Kyllä nämä miehet, jotka rupeaisi traktoreita kasaamaan ja ne tätä vauhtia kasaisi, kyllä kansantalous lähtisi huikeaan nousuun. Siinä ei jakoistella. Ja noin, katsokaa tekniikkaa, Juho Haapakorvi itse herraan laittaa nyt siellä etupyörää paikoille. Siellä on asianmukainen rengas. Ja Jukka täällä laittaa omaa puolta, se laittaa tuota ohjaimistoa. Siinä raidetankoa laittaa paikalle. Onko se muuten nykyäänkin vielä raidetta? Kyllä, mutta ei ole raidetta. Sivutankossa on, ja se raidetanko, joka on sitten koukittu täällä edessä. Näinhän se on. Hyvä yleisö, täällä Rauta ja Petrolissa seuraatte nyt Harmaan verkon kokoamisnäytöstä täällä Koneviestin osastolla. Suomen suurin kone- ja moottorilehti Koneviesti tarjoaa tämän. Ja tässä katsotaan aikaa, että tehdäänkö uutta ennätystä. Ei ole mennyt vielä, olisiko vähän päälle 7 minuuttia. Ja traktori alkaa olleen kasassa. Siellä on tuota niin... Hietasella on jo vielä takarengas, Juholla on jo takarenkaan pultteja vetelee paikalla ja ottaa sitten ruoimen käteensä. Eli käsityökaluilla, ei käytetä mitään apuvoimia, vaan ihan käsityökaluilla tämä kasaaminen tehdään. Ja voihan se olla, että pojat tässä vähän nyt lämpiä. Aito Haapakorpi ottaa tuon konepellin tuosta ja se menee kertanostolla paikalleen noin. Meillä on tarkka työjärjestys ja kyllä tämä MTK-miehillä olisi ollut kasaava. Simon mieskin olisi otettu tänne, niin eihän se Juha ole paikalla. No äläkä kerro, jos mä jotain Juhassa puhuin. Mä niin monasti on Juha kaste, ei se Juhakin on jo
vaikea niitä puheenjohtajamiehiä ei siellä ole käynyt. Kyllä he varmaan puolen vuoden sisällä olisi saaneet tämän. Ja nyt yleisö kannustusta, syntyykö uusi ennätys? Se on hiina ja hiina. Nyt ollaan ihan tämän harmaan verkon kokoamisnäytöksen loppusuoralla. Viimeisiä kiristyksiä ja tarkennuksia tehdään. Tohtori muistuttaa jo selvästi harmaa verkkoa, eikä täällä kovin hirveästi ylimääräisiä osia. Nähkö sä, Lauri? Niissä oli tuo pakoputki, sekin pitää olla. Ja nyt otti jo juuri tuon nostin. Joo, sieltä nostetaan tämän. Nyt startti, nyt jännittävää. Se on loistava aika. Uusi Riihimäen ennätys taitaa olla ja kyllä meillä vielä iltapäivällä se näytös. Kello 16 on näytös ja sitten pistetään alle 9 minuutin. Kiitoksia yleisö mielenkiinnosta. Kiitoksia Arpolle. Kiitoksia Jukalle, Juholle ja kahdelle Laurille. Ja vielä kerran aplodeja. Hieno suoritus pojat. 9.17. Kolme minuuttia vasta 3 minuuttia ennen.
Onko kohta 8 minuuttia täällä?
Nyt on viimeinen, nyt on 8 minuuttia täynnä ja edellään jännittäviä hetkiä, että alittuuko 9 minuuttia. Siinä ja siinä kohta Arno lyppää tuonne rattiin ja toistaa startin. Nyt pannaan loppu kiinni ja näitä maikoja. 10 minuuttia tulee alittua ja kiitoksia Laurille, hienosti otettu aika, kiitoksia Artolle, kiitoksia Jukalle, kiitoksia Juholle ja kiitoksia tälle hietäisen Laurille. Oli kyllä upea suoritus. Jännittikö muuten Arto yhtään, että menikö se 9 minuutin päälle? Tuossa veikkasit 8,5 pistetään. Ei jännittää. No niin, siinä me kuulimme, että vielä on varaa vähän parantaakin ja näinhän se monasti on. Ja kun ottaa huomioon, että tämä ei ollut edes mikään kilpailu, ottakaa huomioon, että tämä oli näytös. Ja hyvänen aika, jos ajatellaan, että näytöksessä joku traktori kasataan 8 minuutissa ja 37 sekunnissa, niin se on hyvä.